sarvikurssit on hyviä. Sieltä minä tämänkin löysin. 2 elefanttia ja kärsikäämme toisiamme. Tässä vain istun ja odottelen ensimmäisiä asiakkaita. On minulla tässä tämä tanssiohjelma, että jos ei kukaan tule, niin minä voisin ruveta harjoittelemaan aikani kuluksi. Mutta minä olen täältä nyt jo tulossa, että onkohan se tämä nyt oikein se vakuutusyhtiö. Minusta on hassu kyllä, että se on epävarma, mutta kyllä tämä minun asiat ei kyllä niin varmoja ole. Mutta onko teillä koskaan, oletteko te ollut rahan puutteessa? Ainakaan. No niin on mullekin käynyt. Mulla oli semmoinen yksi miehenretku, jonka kanssa minä asuin ja se karkasi, niin vielä meni huonommaksi. Niin mä ajattelin, että onhan nyt joku konsti olemassa vielä, jolla rupiaisi pärjäämään. Mutta eipähän tarvitse jakkaakaan, jos pärjää, niin sitten niitä rahoja menkööt. Tai jättää tuohon, jos sattuu tarvitsemaan tuo kassi. Taitaa olla joku jo siellä tulossa. Joo, mutta nainen kun on tuo johtaja, minä luulin, että se on mies ja sitä vasta maalasin kyntenikin, että ei luule ihan minua semmoiseksi maalaistolloksi. Ja nyt se meni pieleen. Naisten kanssa on paljon vaikeampi noita, varsinkin semmoisia vaikeampia asioita. Kokeillaan nyt. Päivää. Päivää. Tervetuloa. Kiitoksia. Olkaa hyvä ja istuutukaa tähän. Mutta saako rouvaa tai neitiä, kumpi te olette? Saako puhua täällä sinuksi? Minä en osata tituleerata yhtä. Minä olen hän täällä Ruotsissa. Tällainen kahden. Joo, ei hun. Ei, Joo, ei, no ei hyvä. hun eikä hän, vaan hän. Hän, no Joo. hyvä. Joo. Tervetuloa. Kiitoksia. Istuminen on kyllä on kyllä tarpeen. Vähän tuolla kävelee, niin. No niin, minä olen tämän vakuutusyhtiön edustaja ja mä voin teille kertoa, että meillä on yhteistyötä. Meillä on yhteistyötä tämmöisen Sirkus Maximuksen kanssa. Niin, minusta ei ole kyllä sirkukseen. No ei meidän tarvitse. Kyllä se riittää, kun me ollaan ihan yleisönä ja saadaan kenties vapaa lippuja, kun oikein hyvä vakuutus tehdään. Joo. Ja sitten me ollaan yhteistyössä myöskin henkivakuutusyhtiö Eripuran kanssa. Jaha. Niin, että voidaan sopia näistä asioista ihan mukavasti, että mitähän sinulla oli nyt sitten sydämelläsi? No, minulla olisi semmoinen juttu, että kun mulla on siinä, mä asun siellä Näkkälävaarassa, se on asun sen talon nimi tavallaan, ei mikään talo, mutta kuitenkin. Mutta sä et ole kysynyt minun nimiä. No, minä tässä ajattelin, että ehkä sinä esittelet itsesi. Joo, minä olen Iita Moilanen. Ja Impi ihanainen istuu tässä. sehän sattuu hyvin. Minä olen mun osoite on Harakkatie 9 ja Moisio. Siinä ei ole postinumerota, ei minun tietoa ainakaan, mutta siellä on niin vähän taloja, että kyllä ei sitä tietenkin kukaan tiedäkään. Joo. No se on semmoinen juttu, että mulla on siellä semmoinen oikeastaan semmoinen vanha riihi, jota ei enää tarvita, eihän nykyään enää riihellä puja, eikä sieltä ei kukaan osatakaan puja niitä. Niin mä ajattelin, että jos sattuu semmoinen tuuri, että se vaikka palasi, niin saisi vähän rahaa, mutta eikä sitä nyt kannata ainakaan polttaa, eikä ukkonenkaan hylkys, jos ei ole vakuutusta. Vakuutus tähän aikaan vuodesta on erittäin hyvin harkittu teko, koska nyt alkaa olla kaikki nämä salamat ja elokuun kuutamot ja ne on hyvin kuumia paikkoja. Että kyllä se kannattaa. Onko teillä vakuutusta asunnosta, nykyisessä asunnossa? Minä nyt olen nykyään asunut teltassa, ettei sitä paljon kannata vakuuttaa, mutta. Onko teillä olemassa, sinulla anteeksi, onko sinulla olemassa
kotivakuutusta? On mulla siinä, kun onhan siellä vähän tavaraa sillä teltassa. Että... Jaha, että tavara ja irtain on vakuutettu. Joo, se on vakuutettu. Joo, miten se on? Ja henkivakuutus. Ja henkivakuutus on. Joo, vaikka se on sairauskassahan se meidät melkein vakuuttaa. Että... Teillä on siis talo- ja sisältövakuutus teltassa. Joo, niin on. Niin on. No, Sirkuksessa tehdään ihan samalla tavalla, että hyvin se sopii. Joo. Ja nyt kun teillä on tähän nämä vakuutukset, niin nyt te haluatte sitten ottaa siihen, tai sinä haluat ottaa lisävakuutuksen siihen riiheen. Joo, kun se on semmoinen ainakin 100 vuotta vanha riihi ja se on aivan, että mitä minä nyt siellä pidän vähän kaikenlaista niin kuin, ruohonleikkuria ja semmoista ja kaikkia semmoista, niin se on muuten aivan tyhjä, joutava. Nyt täytyy kysyä tämmöisiä, mikä se on se rakennusaine? Että se on puuta, se on hirrestä. Hirrestä. Onko se niin sanotusti vuorattu? Ei, kukaan se nyt riihen vuoraa. Siinä on vain hirsiä pantu päällekkäin. Sä et aio tietää kaikkia. Sitä varten minä tässä kysyin, että no onko se vuorattu sammelolla tai... Ei millään. No niin, asia on selvä. Miten se on, onko veden saanti, onko siellä käymälä, WC, ei siellä joudu käymään, kuule kun menee riitta puimaan, niin ei siellä muista sitä vessaa. Miten se on sen sähkön kanssa? Onko sinne johdot vedetty? Ei ole. Ei. Kynttilä voi olla siellä riihen seinäraussa, jos pimiällä mennään. Nyt kun tämä on yli 100 vuotta vanha, niin hän sanoi äsken, miten se on, onko se ympäristöystävällinen, onko sillä haukka tai joutsen vai onko se K-merkattu? Se on K-merkattu, joo. K-merkattu. Asia on selvä. Se on vähän tyyrintikin se K-merkattu. Joo, se täytyy säästää sodankin aikana. Joo. Sitä ei saa ampua. Mitkähän nyt sitten mahtavat olla ne minimi- ja ne maksimitaat? Korkeus ja leveys ja miten se on se, kun siellä on sitä irtainta, niin miten se jos palaisi karavaani vaikka? Eihän sinne, se pitää olla erikoinen rattimies, joka sinne karavaanin ajaa. Sen on metrinen ovi ja sitten vielä porstaat. Ei, semmoista ei siellä vietä. Ei ole varstat vaan silloin, kun siellä puitiin ennen, mutta eihän siellä enää puijakaan. Asia on selvä. Joskus on semmoisia nurkkatanssia kesällä pitänyt, mutta eihän nekään oikein tuota mitään. On siellä monta onnellista avioliittoa varmaan tehty. Sekin varmaan nostaa se arvoa. Jaha, täytyy ottaa nämä sukujutut sitten. Mihin tämä kuuluu? Lasketaanko, että se kuuluu useammalle eri yritykselle? Ei mitään yritykselle. Onko se on ihan minun oma? Se on minun oma. Ei tarvitse jakaa kenenkään ryhmän kanssa. Ja omistajan nimeksi tulee sitten Iita Moilanen. Iita Moilanen, joo. Asia on selvä. Miten tämä on merkattu tämä alue, millä tämä riihi seisoo? Onko se omaa maata vai onko se on omaa maata, joo. Onko se ojitettu vai onko se? Eihän sitä mettä ole ojitettu, se on semmoisen metän reunassa vaan siinä. Joo. Ja sitä on siis käytetty tansseihin ja tavallaan niin kuin varastonakin. On se ollut. Mitä justiin ajattelinkin sitä, että nyt jos minä vakuutetaan sillä lailla, että irtaimistoinen, ja jos sattuisi, että mä joskus olisin vaikka kantanut ne vehkeet pois ja se sillä aikaa sattuisi palaamaan, niin saanko minä sitten niistäkin tavaroista sitten korvauksen, vaikkei ne palaakaan? No nythän on niin, että mehän voidaan aina löytää vahingossa keskeltä metsää joku patsas taikka kuninkaan kruunut taikka paltikat. Ojistahan on löytynyt. Ojista on löytynyt. Ja jos ne on ollut hyvin vakuutettu, niin mikäs siinä? Kuka voi sanoa, että on löytynyt juuri ne tavarat, jotka sieltä teidän riihestä olisivat voineet tulla. Mutta
Minä en ole koskaan kuullutkaan tämmöistä asiasta yhtään mitään. Sillähän mä ajattelinkin tulla, että nyt kun oli tuo vakuutusyhtiön nimikin tuommoinen kuin epävarma, että minun asiat nyt varmaan täällä tulee kuntoon. Naisten kesken voidaan tehdä paljon sellaisia asioita, joita ei muuten käy. Minä luulen, että se pitää koittaa mies ensin hurmata ja sitten ja turhaamalla siinä kynteni ja kaikki. Ei ne ole turhaan maalattu. Ei. Kyllä minä heti huomasin, että siellä on oikein kulttuurihenkilöitä. Kulttuurihenkilö omistaa kulttuuriomaisuutta. Kulttuuriomaisuus on aina hyvin arvokasta. Ja miten ne olikaan ne mitat? Ne jäivät kertomatta. Miten se nyt olisi? Kai se 5 kertaa 5 on varmasti. 5 kertaa 5, niin, joo. 25 neliötä, ei se isompi ole. Aika korkeahan se on, kun siellähän piti parsille panna ne lyhteet ennen kuin... No nyt oli vielä yksi kysymys. Kun siellä oli niitä ojia, niin miten se on ne tulvat? No kyllähän onko siellä nousu- ja laskuvesiä? Eihän siellä semmosia ole. Siellä pitäisi olla meri, mutta onhan ne tietysti täynnä kun vettä sattaa, mutta kyllä ne on kesällä aivan kuivat. Ei siinä ole mitään vaaraa. Luulen, että nyt alkaa olla hyvin tämä asia tässä hommissa. Ja pistetäänpäs tähän nyt, oli Iita Moisio ja oliko se Kärrytie 9? Oli. Joo. Tässä oli Nakkalanvaara, kun se oli. Joo. Ja se oli Iita Mielonen. Ihanen aika. Iita paikka. Ja se Nakkalanvaara on se minun tontin nimi melkein. Joo, ja Moisio. Nyt jos sattuu onneksi palaamaan se riihikin, niin se ei jää paljon mitään muuta kuin se teltta. Nyt pistetäänpäs tähän nyt tämä päivämäärä. Ja mutta minä sitten ei ole ollut puhetta, että paljonko se vakuutus tulee maksamaan. Kannattaako se? Onko se kallista? Se on määrätty oikeastaan vähän niin kuin tämmöinen kulttuurijuttu, niin 150 neliötä tai sitä pienempi, sanotaan näin, hiukan pienempi kuin 154. Sanotaan nyt, että pistetäänkö 4000 vuodessa tulisi maksamaan. Se on aika paljon, mutta tuleehan se takaisin sitten. Kun jos nyt jotakin sattuisi, niin kyllä siitä nyt on 40 000 tulee vähintäänkin euroa kulttuurirakennus. Kyllä kai se nyt pallaa kuiva, niin pallaahan se paljon näreempikin. No niin, pistetään tähän sitten vaan nimi. Joo. Onko se kuinka kauan tässä pitää vielä olla rahattomana ennen kuin sitä rupeaa tulemaan? No, tämä vakuutus on voimassa tästä hetkestä alkaen, kun sinä olet tämän allekirjoittanut. Ja jos hyvin käy, niin minä tulen sitten käymään kohta kahvilla. Joo, kyllä. Niin että kiitos vaan ja no, se oli helppo. Minä luulin, että naisten kanssa on vielä paljon vaikeampi, mutta nyt ei tarvinnut paljonkaan vaihella. No niin, kiitos sen näkemiin. No mutta nohan pitää olla taas tämä, kun tämä juttu meni näin hyvin, niin mähän otin Kvaralta tämmöisen kallonan mukaan. Minä meinkin nyt Pensamakin kautta heti. Joo. Kiitoksia.